Helsingin kadun Filharmonikoto on Helsingin työväenopiston sinfoniaorkesteri. Ja siinä soittaa viikoittain noin 65 aikuisikäistä orkesterimusiikin harrastajaa. Vuodesta 1945 juontaa oikeastaan orkesterin historia, joskin vasta sitten parikymmentä vuotta sitten nimeksi muodostui Helsingin kadun Filharmonikot. Ja itse olen ollut mukana vuodesta 2003 alkaen. Tilanne oli silloin hyvin erilainen kuin tänä päivänä. Soittajia oli noin 15, kun nyt on sitten yli nelinkertaistunut soittajamäärä. Niin siitä oli hyvä lähteä näin, sanotaanko nuorena kapellimestari opiskelijana, kehittämään oman näköistä instrumenttia. Onko Helsingin kadun Filharmonikoista lähtenyt soittajia ammattimuusikoiksi? Toki sitten hyvänä lähiesimerkkinä on konserttimestarimme Kari Olamaa, joka toimittua meidän orkesterin konserttimestarina 6 vuotta ammattiopintojen ohessa, niin sai tänä keväänä paikan Helsingin kaupunginorkesterin ykkösviulusta. Soittajat on tällä hetkellä noin 17-75-vuotiaita. Sen kautta voidaan jakaa tavallaan elämänkokemusta sekä nuoruuden innokkuutta samanaikaisesti musiikin kautta. Ja usko, että tämä heijastuu sitten siinäkin ilmaisussa, mitä meillä on tarjottavana. Millä 3 sanalla kuvailisit Helsingin kadun Filharmonikoita? Monipuolinen, rohkea, ennakkoluuloton.